Tuota noin. Jos lähtee hakemaan pakettia ja... Tänään pitäisi vielä kaiken lisäksi olla HJK-peli sekä HIFKin peli. Aikamoisen kelin anto. Toisaalta, jos ei kastuisi, niin salikkelihän tekee vaan futikselle hyvää. Mites mun... Täällä mun mintut voi ihan hyvin. Niillä on vettä kivasti. Haluatteko nähdä muuten, mitä tein näistä mintuista? Mä näytän teille. Kattokaa. Näitä kutsutaan... Siellä on vettä ja mintunlehtiä, joten ne on mohiittojäitä. Ai että, mä oon nero. Futispäivä käyntiin. PK35 Ilves-matsilla ruudusta ja Espoossa mielenkiintoinen tilanne menossa. Mitä täällä tapahtuu, hei? Kups. Kups. Teettekö te nyt maali? Ei tarvitse turhaa tässä seistä, kun tajatte nyt maali. Nyt koira ulos ja... Ja sitten kohti Bolttia, sateista Bolttia, mutta tänään vedetään sadekelillä. Ja tervetuloa taas matsipäiväkirjan pariin. Eka oltiin viettämässä HJK:n synttereitä Boltilla Oulu. Oulusta tuli vieraat ja HJK jatko, fanit jatko siitä mihin edes kerralle jäi. Sadekelillä tuommoisten soihtujen käyttö aiheuttaa tietysti aina sen, että savu kerääntyy alaspäin, joten pelissä oli pienoinen katko savuhaittojen takia, mutta ei se mitään. Matsi oli oikein kiva, tai varsinkin toinen puoli aika siis kuuma peli. Ehkä tuomarilta muutamia mielenkiintoisia ratkaisuja, ehkä kevyt pilkku. Mutta paljon oli tilanteita, 5 euroa ja 10 euroa maksoi liput sisään synttereiden kunniaksi. Sen puolesta ehkä vähän pettymys, kuinka vähän oli porukkaa paikalla. Tosta vaan parista. Ja puoliajalla, kuulkaa, ekaa kertaa, mitä minä muistan hoikoi tai Veikkausliiga-peleissä, niin puoliaika show. Piti saada pallo tosta Arnoldsin Doritsista läpi. En tiedä, mitä voittajalle olisi ollut tarjolla. 3 yritystä. Ei mennyt. Mä tiesin, että tänään mennään katsomassa HIFKin peli. Ja siinä välissä mennään vähän syömään, niin tänään ei tarttunut mitään tauolla naamariin kuin kahvi. No, ehkä meni lonkero. Toinen puoliaika jäätiin katsoa tänne. Klubi päätyy. Ajateltiin, että klubi hyökkäisi. Kyllä ne hyökkäisikin, mutta Oulu vaan kuulkaa kävi varastamassa pisteet klubisynttereiltä. Aika paljon oululaisia paikalla. Rankkarista. Klubille ei maittanut. Paikkoja oli vaikka kuinka paljon. Ja tosiaan lipuhintaan nähden 5-10 euroa ja lipuhinnat, niin pettymys kuinka vähän ihmisiä oli tullut lehtereille paikalle, mutta toisaalta Helsingissä oli paljon tapahtumaa tällä viikonloppuna. Pelien välissä käytiin vähän syömässä, vähän lyömässä biljardia ja sitten tultiin Kalliolle kuuntelemaan Haloo Helsingin Olympiastadion keikkaa ja odottelee, että aurinko vähän lähtee laskemaan. Ja no, totta kai kun paikan päälle päästiin ja nähtiin, että dartsit menossa, niin pakko oli hetkeksi jäädä katsoa, että kai se englanti tuon Latvia hoitaa. Hoitihan se. Ilta alkoi pimentyä. Tosiaan HIFK VPS.
IFK:lläkin pyroa paljon. Sitten siellä oli myös ilotulitusraketteja, mistä se menee ehkä vähän yli. Peli oli isät vastaan pojat. VPS oli tosi hyvä. VPS oli semmoinen positiivinen yllätys kyllä mulle, kuinka hyvä VPS oikein oli. Mut pakko antaa arvostusta. Mä tykkään tästä HIFK:n kannattajaporukasta. Pitää loistavaa metakkaa koko peliä ja... Koko pelijakso. HIFK-fanit kyllä kannustaa, siitä on pakko ottaa propsit. Lihapiirakka 4 euroa, hei. Siihen sai väliin ketsuppia tai sinappia, kumpaa halus. On tää, kyllä tää hodarit voittaa, mutta oli se aikamoinen farsi taas se. Ei siellä ollut muun muassa lappua, että mitä on tarjolla, piti itse mennä kysymään, että onko täällä jotain syötävää tarjolla. Ja oli, kyllä toi täytti, mutta ei toi mikään gourmet-lounas oo kyllä. Tässä numero 20, ex-manun mies. Tietää. Joo, oli kyllä isät vastaa pojat. Pojat matsi tää, en tiedä, oliko HIFK:llä. Vähän jo toinen jalka konkurssissa ja ehkä tapahtumakin jäi vähän vaisuksi sitten kuitenkin tämmönen spesiaali juttu ja ihmiset oli ostanut tukeakseen lippuja, mutta ehkä vähän tapahtuma jäi kuitenkin vaisuksi. Ootin enemmän tämmöseltä yöpeliltä, että mitä keksitään, mutta ehkä HIFK:lläkin on vähän muita huolia tällä hetkellä kuin keksiä. HIFK tuli kuitenkin toiseen puoliajalla maalin päähän, mutta soi laihalohtu sitten kuitenkin katsoen koko ottelun kuvaa, mikä oli aika ylijuoksu VPS. Tässä syntyi sitten VPS maali. Se alkoi siinä kohtaa ole lopun alkuun. Ei betollakaan ja ihan enää kuuppa kestänyt tuota HIFK-puolustusta. Ja siellä yksi sankari. En tiedä miten pääs noin pitkälle asti juokset tommosella juoksutyyllä, mutta... VPS kävi ottaa pisteet kotiin ja lukemi 1-5 ja kävi vielä rikkomassa Boltin tulostaulu. Kattokaa. Noin. Tosiaan tunnelma oli hyvä. HIFK-faneilla on aina hyvä meininki. Peli ainakin tuli maaleja. Ei ehkä mikään laadukkaan peli. Tapahtuma vähän jäi piippuun vielä, mutta ehkä siinä on pientä luovuttamisen merkkiä jo HIFK:llä.